Jää vähän viestien luku kesken, mutta luetaan tämän jälkeen sitten taas lisää. Ettei sitten vaan missata mitään tarinasta. Jaha, Tonia ei ole itse paikalla. Tonia. Hassu nimi. Mä tosin nyt yksin tekee nää duunit ihan valla. Yo, yo, I can handle that. 10-4. Put the hammer down. Selvä. Ehkä ei niitä mielenkiintoisimpia tehtäviä nytten kuitenkaan pelailunkaan kannalta. Tekisikö mieli vaan oikeesti skipata koko homma. Meillä ei tuu tässä mitään juttelua, niin mä käyn vaan hakemassa ton auton ja palataan siinä vaiheessa, kun mä oon sitä palauttamassa tonne paikan päälle, niin saadaan vähän säästettyä videolta aikaa, ellei tässä nyt tapahdu sitten jotain jännää välissä, mutta katsotaan. Aha. Ei ollut lähelläkään. Mitä sä nyt? Onko sen kyytiin tulla? My glad you showed up. Any chance you could take me to a mechanic so I can get that death trap fixed? Joo. Okay. That's a bad place to break down. Yeah, it started spluttering at the crossing. Then the engine just cut out. Damn car, foreign trash. I've told my wife 100 times, but she's like, "Oh no, Phil, you can't say that. Not anymore." She'll soon change her tune when she finds out I nearly died. All this fancy eco crap they put in cars now. We never asked for it. We never signed that treaty. A mile less to the gallon, and maybe I wouldn't have ended up on top of the train tracks. I'm at a loss for words. Could have fooled me. Makes a nice change, though, to get towed for a good reason. Normally I'd be cussing you out, you know, asking you how you sleep at night. I'm sure you would, man. You been in the business long? I ain't exactly in the business. Just helping out a friend, dawg. No niin, hei nyt sitten. Perhana, kun kevät minä päästä tästä, no niin. Latua. No, saatiinkin sieltä kaveri kanssa kyytiin, niin vähän juttelua matkalle. Olisi kyllä voinut kestää vähän pidempään vielä, mutta ei voi vaatia liikaa. Olisi ehkä pitänyt antaa sen junan vaan ajaa tämän päältä, katsoa mitä tapahtuu. Se ei olisi taas ollut sitä yhtään hyvä Tonian kannalta. Oho. Toivottavasti meillä on kuolohittu tuota autoa ihan liikaa, koska tuo perässä vaan heiluu menemä. Onko se... Missä tässä helkatista? Hä? Missä kohtaa mä oikein oon? Nyt tää rupes taas jotain piruilee. En tiedä mitä täällä tapahtuu, kun mä painan jotain tiettyä näppäintä, niin tuntuu, että tää aktivoi jonkun pikanäppäimen Windowsissa nyt tällä hetkellä. Tuntikin tää eri kohtaa nyt. Siinä on. Okay, thanks again. That could have been much worse. Punk-ass bitch! Mikä toi on? Punk-ass bitch! Hei, mitä? Miksi sitä ammutte? 100%, hieno juttu, mutta mitä nää nyt rupes raivoamaan? Onks sulla jotain? Stay down. Okei. Okay. Ei kun pysyt siellä, elä nyt. Taas. Mitähän tää nyt oikein tapahtuu? En ymmärrä. Windowsin äänet häiritte. Okei, mutta nyt mennään kuitenkin eteenpäin. Tos muuten ajastin takas käyntiin. No. Niin, miksi mä tolla autolla koitan mennä?
Onneksi meillä on täällä meidän oma auto näköjään. Ensi kertaa varten voitais kyllä oikeasti käydä vähän tuunailemassa. Tehdään sit sen silloin, kun mulla on nyt tässä aika lähellä. Käydään tallentaas peli. Mä käynnistän tän uudelleenkin ihan vastaavaa, että ei tuisi noita ihme Windows-ääniä, jotka hämmentää. Mulla on tällä hetkellä aivan liikaa. Ja voidaan vaihtaa kuteet samalla. Streamissä me puettiin tälle erilaiset kuteet, mutta se on nyt vaihtanut nää itteni. Käydään kattoo, löydetäänkö me ne kuteet, mitä siellä mulle neuvottiin, että kannattais pitää, niin mennään niillä vähän matkaa. Todennäköisesti jossain vaiheessa mä stailaan Franklin itse takaisin semmoseksi, mitä mä haluan. Mut joo, tää on tallennus ja mä käynnistän pelin uudelleen, niin katsotaan kohta. Nyt on kuteet vaihdettu ja ajeltiin vähän tuonne tehtäväalueelle päin, mutta mä törmäsin täällä tällaisen tyyppiin, jolle mä käydään vähän juttelees kauheessa vesisateessa. Ja mä en nyt vieläkään tiedä, mikä aiheuttaa nämä jotkut Windows-äänet välillä ja tää pelin nykiikin sen takia. Oho, miksi mä painoin noin? No! I don't wanna do this! I don't wanna. Ah, täällä on golfit kesken. Päätäis takaisin Franklinin kyytiin kuitenkin. Se ei varmaan kerennyt liikkuu sit vielä mihkään. Paitsi se tyyppi kerkes. Ja meidän auto kerkes. No well, fuck. This is interesting. No, sit me jatketaan vaan tonne tehtävälle. Noi, lähtekään menee. Sit tässä muuten puhelimesta taas oikee profiili päälle. Normaali, kiitos. Hei, sä et nyt todellakaan tuu tänne mitään säätämään. Tää auto on meidän nyt. Well fuck, olisi kyllä ollut hauska jutella sille kaverille. Sitten tuntuu olevan jonkinmoinen julistaja. Olikos meillä oli näitä tekstiviestejä täällä. Toi voidaan poistaa Michaelilta. Mä vähän väistän, niin nähdään. Okei, okay, no tää on nyt vähän niinku tehty jo. En käy sitä sen enempää lukee. Michaelilta lisää. Tapa minut minun luona, että tule minun luokseni. Sinun osuutesi on pankkitilillä siinä, kunhan Lesteri saa tehtyä jotain. En tiedä, se pesee ne rahatkaan jotenkin. Taas Tonialta. Aha. JP on taas kipeänä siellä. Nyt me ei kyllä tehdä heti tulle Tonialle lisää, koska me just tehtiin. Täällä on ilmeisesti taas kaiken maailman mainosviestejä, vaan tuolla on toi modeja tullut lisää, uusia aseita ilmeisesti. Niitä voidaan käydä. Siellä on kyynelkaasu tullut kauppoihin. Selvä. Joo, tuolla on autokauppa. No niin, tää oli jotain semmoista, mitä mä en nyt tiedä, tehdäänkö me koskaan. Kaikki muut on luettu. Tärkeät. Noni, sit Michaelille. Ei kertaa aikaa enempää nyt tähän näin. Oi että, kyllä nyt on taas nätti auto. Hyvänen aika sentään. En tiedä, saadaanko me niinku tehtyä näistä kadulta poimitusta autoista, niin näillä semmosia omia persoonallisia autoja. Tuossa vaan vaihdettaisiin sen valkoisen auton tilalle tämä. Mun mennä on päheä. No niin, Michael. I'm here. Se oli kyllä äsken pelaamassa golfia, että onko se nyt tullut takaisin. Oh! Hey! There you are! What's cracking? So, we all good? Hell yeah, we all good. We did! Yeah, you fucking ain't right, we did. So, here's the shot.
Lester's offloading the gems. He knows a guy. Get us 50 cents on the dollar. Hell, we might actually have a little spending money left after we pay off that psychotic Mexican motherfucker. Whew, cheers. So that's that, right? I hope so. The whole job. Everything about it. Anyone who knows your file, what is wrong with you? Davey! Long time no see. And what about Trevor? If that fruitcake realizes, finds out you're alive, you are D-O-N-E fucked! Don't worry about Trevor. Trevor's dead. It's gotta be. Besides, I didn't have nothing to do with it. Whatever the hell it is you're talking about. Really? The criminals are believed to escape with millions of dollars worth of gems, precious stones, and engagement rings. Albert Story had a lucky escape when the thieves ran straight into him. Yeah, I was just doing my job, and I say to this guy, hey, you gotta move these bikes. I don't know anything about that. And this other guy runs out of the shop, pushes me over and says something like, you forget thousands of things every day. You make sure this is one of them. That was pretty scary. Back to you in the studio. You want to get lit now, sugar? Trevor, baby, you want to smoke up now? Don't do it, Johnny. Don't do it. Trevor! You been with my girl again? I'm speaking with you, asshole! Don't do it, Johnny! I told him, Trevor! I told him! We all get high! We all get high! But that don't leave make it right! Johnny! Leave it! The crystal has got us, babe, but that don't make it right. Don't make nothing right! Not what you done with me! I'm telling Johnny, leave it! I ain't leaving nothing! Trevor! I'm talking to you, motherfucker! Are you? What are you saying? Fucking my girl, man. It's wrong. Well, I gotta fuck someone. You want me to fuck you instead? Is that the problem here? Take off your pants, cowboy, all right? Let's fuck. You think this is funny? Get them off! I told him to leave it, Trevor. I told him. Leave it. Leave it. Shut up, Ron. I'm about to fuck me a meth head, ain't I, cowboy? Get my boy sucked from his toothless gums, huh? Fuck you, Trevor. Oh. I still love her. Cowboy, hey, I know, hey, come on. Shh, I don't mean nothing by it, man. I know. I'm messed up. I know, cowboy, it's okay, man. Give me a hug, yeah. Shh. Fucking shit! Cut, cut, cut! Cut! Who the fuck are you speaking to? Who? Who? I'm talking to you, huh? You fuck! Johnny! Huh? Next time, don't get in my fucking face! I just saw a fucking ghost and I gotta hear your crap! Get up! Get up! Fuck you then! Johnny! Wait! Fuck! Now, we gotta speak to Johnny's recently bereaved brothers. Aha, ja taas. Nyt mä painoin tuplaveetä ja se Windows-ääni kuuluu. No, koitetaan kestää. En tiedä mikä juttu on, mutta selvittelen sitten sitä myöhemmin. Se on hyvät naiset ja herrat, Trevor. Aikasmoinen sisääntulo niin sanotusti peliin. Wait! This ghost I saw. His name is Michael Townley. Sounds like he's living in Los Santos. Find him. Really? My cousin's there, but I don't... Find him, Wade! Does this mean I don't have to come see the bikers? We're in a hurry, but not that much of a hurry. But if we bury Johnny in the desert, and then quiet down that bitch Ashley you was in, then they don't need to find out about it! You think it's clever to disrespect women? Disrespect? What? I wasn't disrespecting, I was just saying we should kill her. You called her a bitch. Ain't you got a mother? Everyone got mothers, at least one. Ja siinä sitten loppu erään GTA päähahmon tarina Johnin. Sillä pelataan tuossa GTA 4:n The Lost and Damned lisärissä, johon me tällä kanavalla varmasti jossain vaiheessa pureudutaan sitten.
mutta toivottavasti he, jotka seuraa mun kanavalta näitä pelailuja, niin on pelannut jo GTA 4, että tässä siis tavallaan spoilannut sitten mitä toivottavasti. No niin, boss. Mitä? Jaas. Oi että, mulla menee niin hyvin tää pelailu tällä hetkellä. The wheels are in motion. We gotta reach out to the rest of them. Hyvin meni, joo. Siis mitä vittua? Mulla taas keskitty... Hei. Dude. Stop it. Okei, no ilmeisesti ajellaan sinne takaisin ja sit katsotaan, että mikä olikaan homman nimi. Mun keskittymiskyky on taas hukassa. En mä ymmärtänyt, mitä meidän muka piti tehdä. Eli ajellaan sinne ja katsotaan sitten paikan päällä. Eli täällä ollaan. Mitä mä teen tässä nyt väärin? Tossa on noin joku vitun merkki, laitan siihen. No oli pienestäkin. You know, as a matter of fact, I just did, just 10 minutes ago. Yeah, I saw her on the end of this penis here. Johnny ain't gonna be cool if you messin' with her again. Oh, really? Well, you don't think so, huh? Well, why don't we just ask him then, huh? Hey, cowboy, you mind that I fucked your old lady? Sorry, what was that? Well, no, you don't mind? Oh, because you're a dead man? And the only sentient part of you left is this little bit of brain and the gristle on the end of my boot? Well, thank you very much, cowboy! Bullshit! Oh, I like it, denial! That is first part of the grieving process, brothers. Now let's all hold hands, huh? Well, looks like you got something you want to say, huh? You got something you need to say? This better be bullshit! Oh, where are you guys going, huh? Let's go, ladies!